Ne on lisäksi todella sähköisiä, eli staattinen sähkö aiheuttaa sinne, että ne sinkoilee joka paikkaan, mikä saattaa olla myös aika turhauttavaa siinä puolen yön aikaa. Ollut pitkä päivä ja lentelee minne sattuu, niin se on. Katsoo yhtä muurahaista, se ei tee oikeastaan mitään järkevää, mutta yhdessä ne saa asioita aikaiseksi. Ne toimii täysin toisistaan erottamattomina osina, ne yhden yksittäinen muurahainen ei pärjää. Evoluutiobiologisesti niistä tekee mielenkiintoista se, että muurahaistyöläiset on lisääntymiskyvyttömiä. Eli se on tietysti evoluutiobiologisesti ajatellen niin ongelma, koska evoluutio perustuu siihen, että miten hyvin yksilöt lisääntyy ja miten hyvin ne siirtää ominaisuuksia ja geenejään tuleviin sukupolviin, ja muurahaistyöläinen on tässä mielessä umpikuja. Muurahaistyöläisen kannattaa kasvattaa kuningattaren jälkeläisiä sen takia, että niissä kuningattaren jälkeläisissä on samoja geenejä kuin näissä työläisissä. Tietysti jos jokainen työläinen tietäisi, että tämä kuningatar on mun äiti, mun kannattaa auttaa vaan tätä kuningatarta lisääntymään, niin sitten se johtaisi siihen, että se pesä hajoisi niin kuin pienempiin yksiköihin. Mutta koska siellä pesässä ne elää niin tiiviissä yhteisössä, ne on koko ajan fyysisessä kontaktissa toistensa kanssa, ne jakaa sen saman fyysisen ympäristön ja ne lisäksi vielä siirtää ruokaa suusta suuhun toisilleen, niin tämä tarkoittaa sitä, että kaikki tämmöiset geneettisesti määräytyneet hajumerkit, minkä perusteella ne voisi niin potentiaalisesti tunnistaa toisensa, niin ne sekoittuu. Ja siellä pesässä ei ole hirveän hyvää informaatiota käytettävissä siitä, että kuka on kenellekin läheisintä sukua, mikä auttaa sitä pesää pysymään. Toukat on ollut vähän semmoinen unohdettu, tai ne on jäänyt vähän niin syrjään siitä muurahaistutkimusta pitkäksi aikaa, vaikka toukkavaihe on hyvin perustavanlaatuinen. Niin jos ajatellaan naaraspuolista toukkaa, niin tapahtuu esimerkiksi se ratkaisu, että kehittyy, tuleeko tästä yksilöstä uusi työläinen vai uusi kuningatar. Eli se toukkavaihe on sen yksittäisen yksilön elämässä hyvin, hyvin ratkaisevia asioita tapahtuu. Ja toukat syö niitä munia. Eli niiden siskoja ja veljiä. Niin, eli toisia sen saman pesän jälkeläisiä. Me tosiaan aluksi keskityttiin naaraisiin. Me ajateltiin, että kehittyvien naarastoukkien välillä olisi kova kilpailu siitä, että kenestä tulee uusi kuningatar, ketkä jää työläisen asemaan. Niin me tällä perusteella ajateltiin, että naarastoukat nimenomaan olisi niitä, jotka olisi hanakampia tähän kannibalismiin ryhtymään ja niin kuin omia geneettisiä etujaan ajamaan. Meidän yllätykseksi aika monessa lajissa me 7-8 eri kekomuurahaislajia ja niiden sukulaisia tutkittiin, niin ilmeni, että koiraat oli vastoin meidän odotuksia niin useammin. Ne oli hanakampia syömään niitä munia kuin naaraat. Siinä me sitten turvauduttiin matemaattiseen mallintamiseen, mikä on evoluutiobiologiassa tietysti yleinen asioiden käsittelytapa joskus. Sieltä löytyi kyllä selitys sille, minkä takia ne koiraat saattaisi olla hanakampia tähän kannibalismiin, mikä taas liittyy siihen, että muurahaisten sukupuolen määräytyminen perustuu siihen, että onko tämä yksilö kehittynyt hedelmöittyneestä munasolusta vai ei. Eli koirasyksilöillä on vain yksi setti geenejä, ne on sanotusti haploideja, kun taas naarasyksilöt, sekä työläiset että kuningatarat, on diploideja, eli niillä on kaksi niin kuin vastin kromosomia samalla lailla kuin meilläkin. Ja tämä johtaa erilaisiin epäsymmetrioihin siinä, että ketkä yksilöt on mitenkin läheistä sukua toisille. Ja näiden epäsymmetrioiden kautta pystyttiin selittämään se, että koiraat samassa pesässä on keskimäärin kaukaisempaa sukua niille kehittyville yksilöille kuin sen saman pesän
naaraat, mikä selittää sen, että samoissa olosuhteissa koiraiden saavuttama geneettinen etu siitä, että ne syö muita jälkeläisiä, saattaisi olla suurempi kuin naaraiden. Me on tehty kokeita, missä me on annettu kehittyville toukille niiden oman lajin munia ja sitten tällaisen loislajin kuningattaren, loisivan lajin kuningattaren munia. Ja me on huomattu, että nämä toukat näyttää olevan taipuvaisempia tähän munien syöntiin silloin, kun niille annetaan mahdollisuus syödä tällaisia loislajin munia. Eli sen lisäksi, että tämä toukkien kannibalismi on niin kuin oman edun ajamista, niin se saattaa jossain harvinaisessa tapauksessa myös olla sille pesälle hyödyllistä. Eli se on jonkinlainen puolustuskeino.